Marjesta taas. Tässä olisikin nyt sitten videon aiheena. Käydään hakemassa vähän puita mettästä. Siinä oli toi viime talvinen harvennushakkuu. Ja siinä oli vähän kävi silleen, että talvi tuli justiin siinä hakkuun aikana ja sitten kun ajokone tuli, niin sitten olikin jo lunta aika lailla. Siellä on nyt muutamia semmosia pieniä kasoja, mitkä on jäänyt sinne ajokoneelta huomaamatta. Niin käydään vähän keräileen niitä pois sieltä. Ei niitä nyt kauhean paljon oo, mutta on siellä nyt jotain. Eikä niistä nyt enää polttopuutarpeeksi oo, mutta ajetaan ne tonne hakekasaan. Oho, olipas siinä pitkä viete. Tää on samaa paikkaa, missä mulla oli se aikaisempikin video silloin viime talvelta. Käytiin kattoo motoutua mettässä, niin itse asiassa juuri niihin kohtiin, missä mä kävin kuvaamassa, niin on yksi semmonen vähän isompi koivunippu jäänyt. Niin ja kuituja, pieniä nyssäköitä, muutama siellä täällä, että ei mitään kauhean isoa. Niin käydään nyt hakemaan ne pois, suotta niitä sinne mettään on mädättää. Että periaatteessa mä oon rahan maksanut niistä koivuista kyllä. Mutta kaikista muistahan on sitten taas rahat tullut, että ne on noi avukuitupuut on, niin löytyi sitten taas tonne mettään. Niillä nyt ei niin silleen väliä ole, vaikka niitä vähän jäisikin. Mutta katsotaan nyt, otetaan kaikki mitä löydetään. Kun me kesällä käytiin kiertää ja piti ne jo aikaisemmin käydä hakemaan, mutta ei vaan oikein ehtinyt jostain syystä. Olisi vähän pienempää pykälää. Löytyä oikea ura. Tää lähtee kääntymään tonne päin. Koitetaan sieltä päästä.
olikin ehkä vähän isompi urakka, mitä mä ajattelin. Ehkä vähän vaikea kulkuisempaa maastoakin, mitä mä ajattelin. Jotenkin epätasasta tämmöselle pikkuraktorille. No, tuolla näkyy vähän koivua. Toivottavasti me yletetään. Sitten yksi on semmosen pistouran päässä se isoin nippu, niin täytyy varmaan peruuttaa. No niin. Lipsahti. Pilkistää se koivupino, niin vähän täytyy päästä vielä eteenpäin. Hyvä miellyttäviä kallistuksia. Eli kärry onneksi antaa kyllä aika paljon anteeksi. Kiipee noitte kivien ja kantojen yli. Helkkari hirvikärpäsiä. Saakeli saakeli. No niin, lähdetään sitten peruuttaa.
siinä ne nyt oli suurimmat niput, että olihan siinä nyt jonkun verran. Niistä on kuitenkin maksettu, niin kai ne nyt johonkin hyötykäyttöön kannattaa hakea. Tässä alkaa reikki pois. Eiköhän me päästä. Vähän joutuu jo
mulla on kyllä nyt täällä. Joku vois ehkä sanoa, että kannattaisi jättää tänne mettään. Tälleen lähtee niitä ronuaa sieltä, mutta saatte pahan jotain katteltavaa. Siinäkin on muutama uusi kuitu. Otetaan nekin siitä talteen. Tämmönen vastaan. Mä sain vaimon tuomaan tuohon. Se on pelto ihan vieressä, niin siihen sahan ja vermeet, niin tehdään tää nyt tästä pois samalla, niin ei jää tänne kuleksi. Ei oo kyllä turvahousuja, että se on kyllä metsurin ehkä yksi tärkeimmistä turvavarusteista kypärän jälkeen, että koitetaan nyt olla sitten varovaisia. Kallellaan toi juuripaakku tänne päin, että mä otan siitä kyllä kouralla kiinni. Se kaatuu kyllä mun päälle muuten. Kun yksin täällä mettässä remuaa, niin tänne on moni mies kuollut. Ei muuta kuin suoritaan loppuun ja kiskotaan sitä sitten ulospäin. Tossakin on pieni kuitu, niin sopiva, saadaan sekin tauti.
alkaa siinä kuorma täyttää. Tuollakin joku tuuli. Ui ui ui. Meinaa nurin. No. Tässä ei nyt ainakaan näy lähistöllä enempää. Eiköhän me lähdetä hiippailemaan takaisinpäin. Yli puoli kuormaa, että ei se nyt ihan turha reissu ollut. Tossa on tossa tien toisella puolella on kanssa vähän sen, mutta mä luulen, että me käydään toi tyhjentään ensin, kun ollaan noin lähellä tota laanipaikkaa, niin mukavampi tuota kulkee ton tyhjän kärryn kanssa tuo mennessä. Pikkasen meinaa olla taas kivistä tää meidän maasto. No siinä kyllä vähän kovilla kyllä vehkeä tuommoisessa ristiriipunnassa, kun kulkee. Täytyy olla kyllä tarkkana, ettei säre mitään. No, käydään tyhjentään sen väliin. We'll be right back.
olisi taas tämmösen pikku ojan takana vähän puita, niin katsotaan kuinka me päästään. Vähän pehmeähköä tää maasto, niin katsotaan kuinka käy. Muutama pikku mäntykuitu, niin ollaan niin lähellä tossa tiellä ja raktorikin tuossa tiellä jo, niin mä raahaan ne tuohon ojan penkalle, niin saa ne siitä sitten. Oho, pyörittelin yhden kuusikuitu pätkän tuolla aikaisemmin jo, ja sehän olikin paino.
Huomaako joku jotain hassua tässä kuvassa? Pankot näyttäisi olevan jotenkin vähän vinossa. Tää on ottanut kiinni tää jalka johonkin. Se on siirtynyt tästä. Ei. Se on siirtynyt tästä tänne. Mä ollaan tonne hallille ja siirrellään se takaisin. Ei se tollain voi jäädä. Ehjänä selvittiin. Mitä nyt vähän yksi pankopari siirtyi. Muuten taidettiin selvitä ilman isompia vahinkoja. Saatiin me sieltä nyt tommonen vähän varmaan toista kuormaa kaiveltua suht pienellä vaivalla. Kai siitä jotain hyötyä on. Täytyy jonkinlainen hylsy olla ja kiintoavain. Mikähän toi 30? Oisko? Eihän se. Otetaan vähän lisää auki. Meni se pienen matkaan. Noinkohan sitä lyödä tonne alas. Täytyy kyllä hakea kuulosuoja. Kyllähän se liikkuu. Eiköhän se pysy siinä. Tätä mä oon vähän suunnitellut kanssa. Tää jatkoperä on vähän siinä ja tossa, että tää pankojako on nyt mun mielestä vähän huono, että tää panko tässä keskellä, telipanko, niin sais olla taaempana. Ja sitten tässä välissä sais olla, tää sais olla edempänä. Ja tässä välissä sais olla yksi pankopari, että tää jäisi tyhjäksi tää telinkohta, koska monesti se vaan on niin, että justiinsa tuossa telin pikkusen etupuolella ehkä niin on se nipun keskikohta, että se monesti on justiinsa tässä karikan kohdalla se koura sitten, ja sitten sitä saa siinä kalistella, kun purkaa kuormaa, niin mä varmaan jossain vaiheessa teen semmoisen jutun, että mä otan tän jatkoperän pois ja siirrän tän viimeisen parin tähän ihan taakse. Tässä on näitä vedon kotelointeja jotain, niin se tulisi niinku sitten tähän johonkin takimmaisten pyörien tänne kohalle johonkin. Sitten tähän eteen täytyisi saada sitten yksi tommonen
panko sitten vielä lisää, mutta se ei ole tän hetken hommia, niin katsotaan sitä sitten joskus toisten, mutta taisi tulla taas vähän pitkä video, mutta toivottavasti viihdyitte videon parissa ja katsotaan mitä seuraavaksi keksitään sitten taas. Se on moro.